Korkeaan kasvuun yltäneet yritykset ovat Suomelle elinehto. Syrjäiselle sijainnillemme emme voi mitään. Jotta pärjäämme myös jatkossa, on meidän luotava Suomesta sen maantieteellistä sijaintia keskeisempi yhteisö. Maailmassa, jossa viimeisten vuosikymmenten aikana miljardit uudet ihmiset ovat saaneet mahdollisuuden näyttää osaamistaan, on meidän yhdessä löydettävä keinot pysyä kehityksen eturintamassa. Kilpailuetua on haettava avoimuudesta, luottamuksesta, crowdfundingista ja verkostomaisesta tavasta toimia. Tämä on pidemmällä aikavälillä elämän ja kuoleman kysymys. Ilman kasvua hyvinvointimallimme on vaarassa. Yrittäjyyttä tukeva liiketoimintaympäristö on aloittelevalle kasvuyritykselle tärkein selkänoja. Liiketoimintaympäristöön sisältyy kasvuyrittäjän näkökulmasta esimerkiksi kannustava yritys- ja pääomaverotus sekä julkisen hallinnon menettelyjen keveys. Yleisesti ottaen olemme virittäneet liiketoimintaympäristömme huippukuntoon. Suomi on nimetty ainoana maana maailmassa erittäin vakaaksi valtioksi. Olemme myös kilpailukyvyltämme aivan maailman kärjessä. Seuraavaksi tärkein tuki kasvuyrittäjyydelle on yhteiskunnan positiivinen suhtautuminen riskinottoon. On tärkeää, että epäonnistumiseen hukkumista ei turvaverkkojemme vuoksi tarvitse pelätä. Yrittäjyyden ja kasvuyrittäjyyden kulttuurin luomiseen on Suomessa viime vuosina osallistunut useita asiasta innostuneita tahoja niin julkisella kuin yksityisellä puolella. Lisäksi tärkeitä kasvuyrittäjyyden edistäjiä ovat yhteiskunnan rahallinen tuki, mahdollisuus kouluttautua kasvun haasteisiin ja kansainväliset ekosysteemit yritysten välillä. Suomessa tie kasvuyrittäjyyteen on pehmustettu alkaen starttirahasta. Aloittelevan kasvuyrityksen muita rahoitusmahdollisuuksia ovat muun muassa julkiset avustukset, julkiset pääomasijoitusyhtiöt, yrityskiihdyttämöt, bisnesenkelit, crowdfunding, EU-rahoitus ja säätiöt. Koulutusta kasvun haasteisiin on myös tarjolla runsaasti, esimerkiksi Suomen yrittäjillä ja Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun pienyrityskeskuksessa. Monet nykyaikaiset kasvuyritykset ovat myös kansainvälisiä jo syntyessään. Menestyksen taustalla on usein yhteistyötä tekevien erikoistuneiden yritysten ryppäitä, joissa toisen menestys ei ole toiselta pois, vaan päinvastoin. Nämä ekosysteemit kunnioittavat harvoin karttoihin piirrettyjä maantieteellisiä rajaviivoja. Maailma muuttuu nopeammin kuin koskaan. Jotta saamme lisää kasvuyrityksiä, on meidän päättäväisesti puututtava tunnistettuihin ongelmakohtiin. Yhteiskunnan on pyrittävä valjastamaan paras osaaminen kasvuyritysten käyttöön, luomaan kasvun kulttuuria, osallistavia yrittäjyyden ekosysteemejä, oikeita kannustimia kasvuyrityksille ja varmistettava, että kasvuyrittäjyyshankkeet etenevät. Emme voi myöskään levätä laakereillamme niillä osa-alueilla, jotka meille tänään ovat ylpeyden aiheita. Kasvuyrittämistä tukevan yhteiskunnankin tulee ymmärtää, että paikalleen jähmettyvä ei pitkään pysy muiden edellä. Merkittävin taho yrittäjämyönteisen yhteiskunnan kehittämisessä ovat kuitenkin yritykset itse. Aloittelevien startupien kehittyessä kasvuyritystähdiksi toimivat ne itse parhaana esimerkkinä vertaisilleen ja airueena kulttuurin muutokselle.